Mikä vittu heffa tää on? Makkara. Häh? Makkara. Kuka tää on? Ai tää Tämä on valkoinen. makkara niinkö? Niin. Makkara. Niillä on palaveri. Nyt ne rupes tanssimaankin. Tää on kyllä yksi sekopää. Seurataanpa sekopäätä. Siinä se melkein kaivoi pyörään. Join kanssa kokikseen. Katsoit mua ivoiten. Kuuma rakkauden niin ennen aikain. Minä kuvaan kahta vanhusta. Sielläpä meidän veteraanit on. En oikeesti tässä on ystävyyden hali! TP on niin söppöä. Meidän kakkarut. Nää. Kassittaako? Herra Jumala! Nää taas kassittaa. Se on niin söppöä. Se on niin lutuune. Oi. Älä juttu, kun koitan saada laadukasta videoa. Tuleeko mä sen videon? Eteen! Ai tulee. Tuli. Yes. Ja lähelle! Osaako sä nyt varmasti? Kyllä Juti hoitaa. Hyvin jaksaa! Ei jaksa! Ylös! Kassittaako? Se videottaa. Nyt suttaa video. Aha. Eikä se puki. Ei se pukita, se vaan menee tolleen pyöreäksi. Ehkä. Hyvä TP. Jolli Vapiere. Jolli Piere. Nää kassittaa. Johti. Mutta positiivisesti. Nää kassittaa taas. Mennäänpäs nyt! Voi saatana. Ei kun balleriina. Ui juma. Ui vittu mennään! Me saadaan kyllä kiinni! Ahikko. Vitsin pimplat. Tyryn. Sitä lintu kaivautuu tuohon hiekkaan. Siellä PP pommi. Vähän myöhässä. Tää oli tarkennuksella voi vittu. Mitä helvettiä? Hittoa. Mä ajattelin mennä siellä kisat. Jos sä pysyt kyyvissä, niin hyvin menee. Pitempi putki. Ei kun nopeampi kamera. Tuli muuten videolle. En saanut kuvia. Niin, ja nosta paitaa. Korjaat lähetty. Tissit. Varmaan musteltu tähän perseeseen. Se on tällainen keinohuone oikeesti. Tällainen puu. Amkeleppu. Mennään vitsin loopää. Voi. Sattukaa! Ja Lauri juoksee karkuun. Hienoa! Vihreä kauppa! Mikä sitten? Mato! Mä oon vähän tehnyt tällaisella omalaatuisella tavalla. Mä voin sen TP:n. Vähän kumma. Kalle päätti tuoda paskosi eteen. No niin sani. Ja random Jenny. Kuulosti, että kannas sylkee. Mut ehkä sä sanoit, että kannus kylkee. Ehkä se sanoo niin. Hahai, mun paidan sisällä on hiekkaa. Tässä sitä koko ajan kuvailu. Ois se tippunut. Ei kun siis. Miksei kukaan tipu vesihautaan? Helppo nakki. Nakki helppo. Nakitushelpotus. Ei kun missä helveet vaatii vaavutus. Siellä. Varo riippu. No jättääkö? Harjo, saaks mä käydä putsauttaa mun kyynärpää, kun tuntuu, että siinä tulee vertaa? Tuli videolle. Jap! En muuten tipaa. Kädet hiljaa. Tipaha.